tänään Oivan, Väinön ja Minen kanssa. Tuleeko talkkarit mitään? Ja sitten Hakalan koulun. Miksi tää tyynä on näin paljon? Hei Janne, lähde nyt! Minä laittaa koko ajan tykkää kirsikas. Janne on vähän hiljempaa siellä. Hei, laittakaa ne ovi nyt kiinni! Hopi, hopi! Onko niin ärsyttäviä? Mun huppari ihan liika. Mitäköhän ei noit. Mitäköhän mä nyt pukesin? Ei tässä oo mitään hyvää haju, ettäkään mettä! Niin ärsyttävää. Mut olisiko? Ei! Missä on rasva? Se ei voi ollakaan. Tapa. Onks tää? Ei! Kuka tästä on ottanut mun rasvan? Missä mun ripsen taivuttimet? Jassu, oot sä varastanut mun ripsen taivuttimet? Ne oli tossa näköjään. No, ei sitten mitään. Tää on ärsyttävä tää mun harja, kun ei tää harja, tässä pitäis ottaa nää piikit. Miksi se oikein on, millä puristetaan pinnejä? Mä ajan hirveästi pinnejä! Missä se on? Hirveen nälkä. Täällä ei ole mitään syömistä. Äiti, oot sä käynyt kaupassa? Tyhmiä leipiä vaan koko jääkaappi täynnä. Onks kukaan vessas? Onks tää jotain kivaa vai mä saadaan jotain sulta? Tää mahtuu. Hei, saanko mä tän muuten? Et. Aha. Miten sä niin oikein tölläät? Mikä täälläkin on? Tylsää. Kenen tää on? Hii, tää soita. Mutta pöpöi varmaan. No, täällä on puhtaat. En mä tätä jaksa tyhjennää. Apua, missä mun hammasharja? Miten käy pestä ne hampaat? Onks tää siis yhtä hyvä hius? Voisikohan äiti maailmaa? Miksi tää ei ikinä onnistu? Miksi tää tippuu koko ajan? Pitäisikö mitään kivaa? Ei, liian vaalee. Jasku, en oo kuten vaaleet hupparia vaaleet housuja. Onko sulla mitään lainaa? Mitä mitään kivaa? Ei, toi on mun vanha nimi. Ei. Tää on hyvä, mä haluun tän. Jassu, voidaanko me vaihtaa meidän pöydät